Sieltä saapuukin jo pari leiriläistä vielä. Koittakaa pitää hauskaa Elli ja Jemina. Joo. Vau, ja nyt Jemina. Näkkiä päästä ratsastamaan. Joo, ei oo mitään hätää vielä. Leiri alkaa sitä paitsi noin 5 minuutin päästä. Vauhtia silti! Joo, tässä me nyt on. Pistähän Jemina ovi kiinni. Joo. Tuu Eli pois eestä, kun äiti ajaa sillä autolla sitten päälle. Oi se sunkin päälle ajanut sitten. Joo, tuu sieltä pois eestä nyt. Joo. Ei tarvitse käskeä niinku isosisko aina. Ja sitten kiltisti. Nyt mä lähden, joten moikka. Moi! Pidetään hauskaa. Ja Elli et valvota mua koko yötä. Joo. Taitaa olla kaikki leiriläiset kasassa. Miksi mun piti olla just se leiriavustaja? Kun Anni lähti sinne Tallinnaan, niin mun on sitten pakko oltava leiriavustajana. Koska toi vitsin Minea, niin se ei näköjään halua olla, koska se on vaan täällä tallityöntekijänä niin kuin mäkin, mutta mä oon vakitoinen tallityöntekijänä. Niin mä saan enemmän palkkaa. Niin pikkupiirpanat. Nyt taitaa olla kaikki leiriläiset tässä kasassa. Mä jo ratsastamaan. Mä haluan tällä isolla hevosella. Pikku Pirpana sieltä nyt huutaa. Sinä Elli. Joo, kiva juttu. Eli siis moi, mä oon Mimmi. Jos joku ei vielä tiennyt, kaikki varmaan tietää, koska te näytätte aika tutulta hahmoilta. Joten joo. Paitsi sä siellä. Oot sä leiriläinen? Juu, oon mä. No niin, eli mikä sun nimi on? Mä oon Moona. No niin, hyvä. Ja te 2 siellä vielä. Joo, mä oon Iida, mä oon Julia. No niin, hyvä, eli nyt te voitte kertoa kaikki nimet, tai oman nimensä, ja mä oon Mimmi, ja mä ohjaan teitä täällä leirillä. Mä oon Elli, jos et sattunut muistamaan. Mä oon Elina, ja niin, että ihan tavallinen hahmo tallilla. Ja mä oon Roosa, mä oon Elinan yksi parhaista kavereista, ja mä oon Moonan serkku. Onks mun vuoro nyt? Taitaa olla. Eli moi, mä oon siis Moona ja mä oon siis Roosa serkku. Joo. En jaksa kertoa nyt mun naamasta mitään. Siis mä oon Vilma. Moi, mä oon Julia. Mä oon Iidan yksi parhaista kavereista. Ja oon myös sen sisko. Moi, mä oon Iida siis. Ja tässä mun vieraalla on Julia. Ja me ollaan parhaita siskoja ja kavereita ja mitä liian ikinä ollaankaan. Moi, mä oon Jemina. Ja moi, mä oon Miisa ja mä olen täällä tallityöntekijänä nyt hetken vielä tän leirin ajan. Mä ihastelen tuota ihanaa andalusialaista maa. Niin, pikkuipanat. Nyt te voitte vielä kertoa, kenet haluaisitte hoitaa hevoseksi. Mutta ison Elli, että sä oot pikkasen liian pieni sillä. Sä oot sen jalan kokoinen. No, sit mä haluan ottaa Ferran. No Ferran sä voit kyllä ottaa. Jee, eli mulla on Ferrohaita heposena ja juu. Itse mä olisin toivonut Ferran, mutta mä voisin ottaa vaikka ton andalusialaistamman. Oliko se nyt joku ruusu? Joo, niin oli. Ja mä voisin ottaa vaikka Rellin mun hoitohevoseksi. Voisinko mäkin ottaa Rellin? No, vissiin voin. Eli mä otan Rellin myös. Me otetaan Tarmo.
Iidan kaa. No niin, hyvä. Sitten mä jakaisin teille ryhmät. Eli Elli, Vilma, Julia ja Iida on samassa ryhmässä. Ja mä otan vaikkapa Ferran myös mun hoitajaväiseksi. Nyt Vilma, kannattaa voida sanoa yes. Ja sitten Jemina, Roosa, Elina ja oliks ne Moona on myös samassa ryhmässä. Joten juu. Nyt voitais alkaa hoitamaan vaikka heppoja. Ja tiedoksi vaan, ei kannata mun kappelleilla, koska mä oon vähän sitkeä sissi. Okei, on mäkin ehkä vähän. No, en oo. Niin, pikkupiirpanat. Nyt ykkösryhmä varustamaan heppoja. Eli Elli, Ferro, sitten menee Vilma ja vaikkapa Tarmo. Ei Tarmo, vaan Rölli. Vilma ja Rölli, Elli ja Ferro. Sitten menee Iida ja Tarmo. Ja sitten menee Julia ja Ruusu. Ei oikeesti. Sainko mä Tarmon? En mä saanutkaan. Mä sairaalin. Pelastus. No niin, pikkupirpanat. Ruvetkaapas varustamaan niitä teidän heposia. Köhän me tehdään sillä aikaa. En yhtään tiedä. Mä tiedän. Mennäänkö johonkin niinku ihan perus, vaikka rakentaa esteet noille? Vaikka. Hei, voitaisko me rakentaa noille esteitä, jotka menee tälle tunnille? Kiitos rakentaa. Noniin, hyvä, mennään. Joo. Oota Elina. Joo. No niin, mennäänpä. Toi ratta mahtaisi olla valmis, Elina. Kyllä se varmaan on. Joten nyt, jos me lähettäis vaikka johonkin tutkiskelemaan tätä tallialuetta, mennään vaikka tuonne varustehuoneeseen. Aikaa kun noitten tuntian. Yläkertaan. Hei. Ehkä vähän niinku, paine niinku kasvoissa. No sama, onkohan täällä joku ihme tunneli tai joku semmoinen? Ei varmaan oo. Mitäköhän tuolla mahtaa olla? En tiedä. Mennään kattoo. Ota nyt. Oho, sieltä tulee joku asia. Mä menen ainakin tonne. Takaa. Ei. No, ei Roosa hävis. Missä se on? Sitä ei näy. No, mäkin menen. Menisin samaan paikkaan. Oh no. Ei. Mitäköhän siellä tapahtuu? Suitsia on täällä maassa. On ne tytöt taas jotain tehneet. No, ihan sama. Ai. Mitä täällä tapahtuu? Ai hitsi, mä taisin lyödä pään. Missä me ollaan? Elina, herää! Mitä? Missä me ollaan? Me ei ollut tallilla. En mä tiedä, muistatko kun me oltiin kauan sitten jossain ihme paikassa? Siellä tallilla. Niin oltiinkin. Ja nyt me ollaan jossain ihme tämmöisessä kallioisessa. Lähdetään pois täältä. Joo, lähdetään. Täältä kuuluu jotain rapinaakin. Täällä on itikoita ja kaikkea. Ihan kauheeta. Tuun. Täällä on ihan hirveetä. Miten me pääse pois täältä? Näin. Me ollaan täällä jossain ihme pusikossa. Vitsi, mä menen katsoa täällä. Ja joo, että missä me ollaan? Mä en yhtään tiedä. No en mäkään. Muistatko silloin, kun niinku oli joku... No en mä edes tiedä. No
Niinpä. Lähdetään äkkiä tallille. Etsii ees sitä. Joo, lähdetään vaan äkkiä. Niin no tuu. Joo, mä tuun. Ei me ikinä löydetä enää tallille. Vitsi. Kato, ihme ininäkin on. Mä vihaan tätä. Mitä tää on? Roosaakkia. Tallille tai johonkin. No niin, varustakaa ratsunne. Niin, päästään sitten tunnille. Paitsi hei, Jamilallahan oli yksi varaus tänne vielä, niin Jamina on eka ja sitten on vielä se ryhmätunti. Juu, eli saanko mä itse päättää ratsun? Mä menen tolla ruusulle. Juu, menen vaan sitten. Miten vaan sinne tunnilta. No, se on sun itse päättämä tunti, että sä saat tehdä ihan mitä vaan siellä ilman opetusta. Okei, hyvä. Oon varovainen sitten. Juu, mennään. Ja siis mä en kuvaa kaikista alkuvertailusta mitään. Niin. Oi, hyvä. Mä en siis kuvannut mistään vertailusta tai muusta semmosesta.